Mökkejä alkaa niskaan tippua ja siellä kuuluu jo ei oo kylmähuudot. Ei varmaan oo vielä. Katsotaan kohta. En tiedä mitä tähän sanoisi, silloin hyvinä vuosina se, että sanoi vaakatasossa räntää ja kylmää oli pakkasta pari astetta. Silloin kun minä menin, niin Tammerkoski oli jäässä ja piti mennä sen jään läpi. Jännäs kumpat aukeaa ja Porin Kohja koskettaa tätä Tammerkosken pintaa. Ensimmäiset iikhuudot kuuluu. Onko nyt kylmä? Päätettiin, että jäädään hetkeksi oikein uimaan. Jopa tänne Hämeen sillalle asti näkyy nuo riemusuut ja huudot. Siellä vissi on oikein kiva, koska saa mennä ensimmäisenä koskeen. Eli 2017 vuoden ensimmäiset ihmiset ovat nyt kastettu. Ja tässähän korissa oli siis ylioppilaskunta. Tai ylioppilaskunnan hallitus. Anteeksi, kyllä korjaan. Taisin itsekin äsken sanoa väärin. Ja nyt myös meidän pääsihteerimme on virallisesti Tampereen teekkari, kun hänet on täällä teekkarikasteessa nyt kastettu. Hän ei tosiaan ole sukeltanut vielä, miksei? Korihan luonnollisesti on siellä Tammerkoskessa niin kauan, kunnes kaikki on sukeltaneet sinne alas. Hop hop! Lakki kouraan ja alas! Pääsihteeri näyttää olevan erittäin innoissaan näistä tamperelaisten tehkäreiden perinteistä tällä hetkellä. Ja tällä hetkellä toisessa korissa näyttää ylöspäin menevän. Ketäs siellä oikein meneekään? Vanhat silmäni harottavat. Eikö se Riku, nyt en oikeasti kuullut, kun kuuntelin tätä päässä sillä teekkarin kuultua täältä hallituksen korista, mitä sanoit? Se on ilmeisesti ihan hyvät vappufiilikset. Eli siis ketäs meillä on siellä toisessa korissa? Matti on ilmeisesti kuuro, mutta jos oikein näen, niin siellä tällä meidän puolen, eli fuksien puolen oikeassa korissa on tällä hetkellä menossa sitten nämä superfuksit koskeen. Olenko aivan väärässä? Olet aivan väärässä. Sinne on menossa kelpoteekkarit tässä oikeanpuoleisessa reaktorin korissa. No niin, hyvä, että korjaisit. Kyllä. Eli näin on oikeasti väärin. Sielläkin on oikeasti vissiin ihan hyvät vappufiilikset sitten sielläkin päässä jonoa. Mutta nyt kelpoteekkareiden kori lähenee veden pintaa ja siellä sanottiin, että hiukan jännittää kuin edellisestä kerrasta aikaa, niin katsotaan tästä, että mitkä on poikien ilmeet, kun varpaat tonne veteen solahtaa. Kumpat aukeaa ja siellä sukelletaan jo. Miksi vain yksi sukelsi? Ai, loistavaa! Ja kuin käskystä mennään sitten korin pohjalle. Komiaa, komiaa. Onko siellä kelpoteekkareiden korissa, niin onko siellä kylmä? Ei oo kylmä. Halutaan takas alas. Sitä sit varmaan mennään. Ja mitäs täällä ylioppilaskunnan korissa vielä? Siellä näköjään äsken dippailtiin porukkaa aika huolella tuonne. Oltiin muutamia 10 sekuntia tuolla alalla ja vielä mennään lisää. Täällä ystäväni Matias päätti sitten kostaa kaikki vanhat kaunat kerralla ja rankaista hallitusta oikein kunnolla tässä.